kuuma. Ihan vaan tällainen yleisinhimillinen observaatio. Itseltäni lähtee ihan juuri henki tämän kuumuuden vuoksi. All right. Seuraava kappale on myös sellainen uudehko. En ole soittanut tätä niin kuin, ihmisille kuin yhdesti. Sen sijaan muunlaisille olennoille olen tätä soittanut. Muun muassa itselleni. No niin. Tämä laulu on saanut innotuksensa semmoista uneesta. Nyt alkaa kuulostaa todella huonoiselta. Okei, tämän laulun nimi on Tähtilinnut. Istuin sohvalla hieroen silmiä väsyneenä. Työpäivän jälkeen lasten kanssa matematiikan läksyjä tehneenä. Mietin kuinka raskasta onkaan viettää aivan tavallista elämää. Kengät jalassa olkkariin, hei äiti, tuu kattomaan tään. Ja me mentiin pihalle kumpikin, siellä muu perhe seisoi katsoen, kun taivaan kannella matkaa taittoi parvi suurien tätilintujen. Katseltiin ja mietittiin, mitä oikein näemmekään. Taivaan linnut tähdistä tehdyt levittivät suuria siipiään. Ei siinä voinut muuta tehdä kuin ihmetellä hiljaisuudessa. Kiersivät ne varmina ulkoavaruudessa. Ja seuraavana päivänä uutisissa mietittiin, että kuinka voikaan käydä näin. Hiljainen hetki vietettiin, ei selitystä löytynyt. Ne olivat aamulla kadonneet pois taivaalta, eivätkä ne koskaan palanneet. Kiitos.